no one's listening. Your image overwhelms my brain, and it feels good, good, good. Now I'm rolling my window down. Kuka sä olet? Jessica. Ai, mitä sä täällä teet? Tulin tänne auttamaan teitä Esmeraldan löytämisessä. Sinä, Lumber, saat sydänkorun. Täh! Enks mä saakkaan taikavoimia? Olet ymmärtänyt väärin. Koru antaa taikavoimat. Rikke, sinä saat oranssit hiukset ja tähden poskeen. Mihin hän katosi? Täällä mä oon. Tulkaa jo.